se tekis? No en tiiä. Mä oon ainakin vaan tässä puhelimella sitten. Niin. Ihan tylsää. Anni soittaa. Moi! Hei, tosi hauskaa aprillipila. Ei ole. No onne. Kuule, muutama sitä aprillipäivän mä soittelin, että joo, siis tällainen murhaaja on nyt kadonnut ja on siellä teidän alueella liikkuu. Ei uskota. Moikka. En mä tota usko. Mennään Trumpalle. Joo. Vielä. Oikeastaan on niin kylmää. Joo. Voisi mennä mökkiin kattoon jotain teppari. Niin. Hei, missä meidän puhelimet on? Oikeasti. Voi vitsi. Ei, olisi pitänyt uskoa Annia. No niin. Oikeastaan nyt, jos se murhaaja on oikeasti täällä. Niin, jos se on oikeasti. Ja se mennään on äkkiä täällä paikkakunnalla päin. Mennään äkkiä kattoo telkkarista, että näkyykö siellä, että jotain uutista sen. Joo. Oikein toi on ihan hirveä. Ei oo. Apua! Nyt nopeesti. Mitä oli? Mikä se koko ajan meni? Saan ne vielä kiinni. Aha! Nyt mä löysin ne. Kokarttiin kiinni. Äkki tänne piiloon. Joo, äkkiä. Ei nyt. Yeah.
rauhassa yrittää. Jätä siihen ihan ne puhelimet. Joo, lähetään. Minä saan teidät kiinni.